Olen kerännyt taidetta noin 40 vuotta ja nyt olen lahjoittanut noin 650 teosta Taidemuseo Kiasmalle. Olen todella onnellinen siitä, että Kiasma otti vastaan minun lahjoitukseni. Se on parhaassa mahdollisessa paikassa, missä minun teokseni voivat olla. Ne ovat minun lapsiani ja niitä hoidetaan asiallisesti. Nykytaiteen museo Kiasma on osa Kansallisgalleriaa ja me esittelemme täällä pääasiassa kotimaista ja ulkomaista nykytaidetta. Seppo Fräntin lahjoituskokoelma tuo hienon lisän erityisesti museon 2000-luvun alkupuolen kotimaiseen maalaustaiteeseen.